Minun nimeni on Mikko Virtanen ja minä olen suomalainen mies. Muistahan se, Mikko, että tulee se mies räkänokastakin vaan tyhjän naurajasta. Tyypillinen suomalainen mies. Niin minä ajattelin pitää pienen tervetuliaistilaisuuden ja ajattelin, jos joskus oman diagnoosini mukaan olen nimittäin kansalaisuustransvestiitti. Eli mä kohta kehtaan näyttää naamaani sosiaalidemokraattien paikallispiirin kokouksessa, kun sinun pitää koko ajan hävet! Minä haluan muutoksen! Ja minulla on vakaa tieto siitä, minne minä oikeasti kuulun. Se paikka on Suomesta länteen. Useamman kertaan anonut Ruotsin kansalaisuutta ja saanut aina kieltävän vastauksen. Joo, siltä näyttää. Tästä alkoi ruotsalaistamiskoulutukseni. Seuraavan kurssimme aihe onkin Ruotsin osallisuus 1900-luvun sotiin. Lyhyt oppimäärä. Vihdoinkin odotus on ohi! Minä rakastan myös toistelen vain jälkeen. Mitä? Hurraa huuto näille hahmoille! Hyrää! Hyrää! Tuo maikkarin kaveri ei huuda yhtään.